Lämpimästi kiitoksia. Tosiaan nyt seuraavat 10 minuuttia saatte viettää mun ja Markuksen kanssa. Me pohjustetaan teille tämä alue, että miten konkreettisesti voidaan tuoda liiketoimintaetua julkipilvestä. Ja sitten tästä seuraa tosiaan aivan loistavat 4 demoa, eli kannattaa ehdottomasti niihin sitten paneutua. Niin kuin olette tänä päivänä kuulleet varmasti moneen otteeseen, niin muutosvauhti on aivan todella kova. Ja pandemia on itse asiassa ollut vauhdittajana tälle transformaatiolle. Joka ikinen toimiala muuttuu Suomessa ja globaalisti, esimerkiksi kaupan alalla. Joka ikinen ikäryhmä on totuttautunut siihen, että kauppaa tehdään sieltä verkosta ja terveydenhuollossa samalla tavalla. Se, mikä meidän mielestä on merkittävää tässä, on se, kun tulee julkipilveen, niin se key driveri julkipilveen siirtymisellä ei enää ole kustannustehokkuus, vaan se on nimenomaan se, että miten sieltä saadaan niitä uusia liiketoimintamalleja. Ja kun tätä muutosta lähdetään viemään eteenpäin, niin se ei tietenkään ole helppo asia kenellekään meille täällä. Ja isoja kysymyksiä on esimerkiksi, että miten me tehdään toiminnasta merkittävästi älykkäämpää läpi koko organisaation. Meidän nykyinen infrastruktuuri voi olla hyvinkin kompleksia ja on legacy-systeemejä ja on monia eri pilvejä. Eli miten me saadaan siellä ajettua sit se muutos ja samanaikaisesti mahdollistetaan vapaus valita. Sitten toisaalta mietitään, että miten ihmiset ja ideat yhdistetään ja luodaan tosiaan se alusta sille innovaatiolle. Erittäin tärkeää, koska toimisto tänä päivänä on todellakin hybridi. Se on kyseessä sitten ihan niin kuin toimisto niin kuin meillä monella, mutta sitten rakennustyömaalla esimerkiksi teknologia on mitä suuremmassa keskiössä sielläkin. Eli teknologian merkitys tässäkin suhteessa on kasvanut. Ja sitten tärkeänä osa-alueena, miten me suojaudutaan uhkia vastaan, kun ajatellaan meidän tärkeitä asioita, kuten asiakkaita, asiakkaan dataa, meidän omia työntekijöitä ja sitten toisaalta näitä regulaatioita, joita koko ajan tulee enemmän ja enemmän tiukemmaksi. Tältä pohjustukselta mä annan nyt vähän Markukselle ohjakset käsiin, niin saat kertoa miten konkreettisesti on edetty Suomessa. Kiitos Annika. Yes, eli me ollaan yhdessä Googlen kanssa rakennettu tätä matkaa ja yksi meidän asiakkaista Alma Media. Käytiin hyviä keskusteluja erityisesti heidän Sion Juha Punnosen kanssa ja haluttiin nostaa nyt tietynlaisia konkreettisia nostoja siitä näistä keskusteluista ja näissä keskusteluissa nousi ylös se, että Alman haaste oli erityisesti tämä markkinan kellotaajuuden kiihtyminen ja miten siihen sitten vastattiin. He haki näitä ratkaisuja ja pyrki ratkaisemaan ne nimenomaan sitten teknologialla. Ja miten julkipilvi tähän sitten antoi heidän tapauksessaan niin kuin uusia liiketoimintamahdollisuuksia, oli erityisesti se, että se vastasi näihin tiettyihin ajureihin, joita he haki. Eli heille tärkeää on se, että toimivin kokonaisuus ratkaisee. Ei yksittäiset palikat, ei se, että yksittäinen teknologia ratkaisee jokin yksittäisen kysymyksen, vaan se kokonaisuus. Time to market. Pystytään tuottamaan uusia digitaalisia palveluita huomattavasti nopeammin kuin ennen ja pystytään tuomaan ne heti asiakkaille. Ja jos niissä huomataan jotain kehittämistä, voidaan aina tuoda lisäfeatureita mahdollisimman nopeasti. Ylläpito vähenee, pystytään ratkaisemaan monia asioita keskitetysti ja ilman, että sitä alla pyöriävä infrastruktuuria joudutaan jatkuvasti säätämään. Sitten se on tietysti toimintavarmempaa ja tämä antaa tietysti mahdollisuuden keskittää niitä resursseja nimenomaan niiden uusien ominaisuuksien ja asioiden tuomiselle. Ja sitten tietysti automaatio, mikä on tämän toimintavarmuuden keskiössä.
tärkein driveri kuitenkin, mikä tässä nousi, oli se yhteensopivuus. Ja näissä meidän demoissa me tullaan kertomaan jatkossa, miten tämä niinku vahvistuu, miten tämä yhteensopivuus liittyy tähän näin. Mutta yksi tärkeä asia tässä on se, että kun niitä digitaalisia työkaluja siellä julkipilvessä otetaan käyttöön, niin se data, kaikki mahdollisuudet jalostaa sitä, tuoda yhteensopivuutta eri ekosysteemin kautta, niin vahvistaa koko ajan sitä digitaalista matkaa eteenpäin. Ja nyt mä luovutan taas puheenvuoron Annikalle. Loistavaa, ja tosiaan täytyy sanoa, että on ollut ilo tehdä yhdessä Elisan kanssa tätä yhteistä asiakkuutta. Ja jos mietitään, miten me Googlella nyt nähdään nämä kokonaisuudessaan transformaation kulmakivet, niin siinä kiteytyy hyvinkin paljon samoja asioita, mitä Markus tässä mainitsi. Ihan ensimmäisenä on tämä älykkyys. Miten data on periaatteessa kaiken keskiössä sillä, että ei olla enää niin kuin siiloissa, vaan saadaan siitä koko organisaation läpikulkeva datapilvi. Eli silloin pystytään hyödyntämään sitä reaaliaikaista dataa, edistyksellistä analytiikkaa, AI:ta ja rakentamaan sen päälle malleja. Ehdottomasti siellä niin kuin kaiken ytimessä, miten me se nähdään. No sitten avoimuus ja valinnanvapaus. Tämä kaikki kiteytyy avoimeen arkkitehtuuriin. Eli sitä kautta voidaan hedgeata, voidaan suojautua sille, että olisi niin kuin tiettyjä katkoja teknologiassa tai palveluissa ja sitten toisaalta jos mietitään, niin voidaan hyödyntää sitten taas niitä kaikkien teknologioiden niin kuin parhaita puolia, mistä ikinä niitä sitten ajetaankaan. Eli aivan ehdottomasti se avoin arkkitehtuuri on siellä tärkeä asia. No sitten sujuva yhteistyö, innovaatio, mainitsin jo tästä, ja kulttuurin on niin äärimmäisen tärkeä tässä transformaatiossa, että sitä ei vaan voi ohittaa. Omat joukot pitää saada mukaan, ja ne pitää saada mukaan niin kuin tosi innostuneesti ja jatkamaan sitä muutosta, mitä ollaan rakennettu. No sitten tietenkin turvallisuus. Ja sitä kautta mietitään, että kuinka paljon niin kuin kyberuhkat kaiken kaikkiaan kasvaa ja samanaikaisesti halutaan varmistaa, että pääsyn hallinta omille kaikille sidosryhmille on oikea ja vastataan sitten niihin tiukentuviin regulaatioihin. Kestävä kehitys, niin aivan todella lähellä omaa sydäntä, ja mä tiedän, että Elisalla myös ja meillä Googlella erittäin isossa roolissa, ja tästä onkin ilo aina kertoa konkreettisesti Haminasta. Eli Hamina on maailmanlaajuisesti kestävän kehityksen aivan edelläkävijän kärjessä, ja siellä konesalia esimerkiksi viilennetään merivedellä ja pyöritetään, meillä on 5 tuulivoimalaa siellä, joka tuottaa valtavasti energiaa koko ajan. Ja nyt vieläkin juuri syyskuussa tänä vuonna niin juhlistamme Haminan 10-vuotis syntymäpäivää ja on ollut ilo olla siinä kokemassa ja näkemässä, kuinka paljon lisäarvoa täältä ollaan saatu meidän asiakkaille.